私たちはタンペレのトゥリンドリショッピングセンターの中にいます。鉄道駅から歩いてすぐの場所です。最も混雑する時間帯は平日の午後と週末で、平日の午前中は通常進化です。私たちの店舗へようこそ。ありがとうございます。Periaatteessa asetat maksukortin tähän, ovi avautuu ja sitten valitset haluamasi tuotteen ja sinulta veloitetaan automaattisesti se, minkä otit. Itsepalveluautomaattikonsepti on palkittu suomalainen innovaatio. Sen ansiosta asiakkaat voivat ostaa tuotteita myös aukioloaikojen ulkopuolella. Tämä sopii yhteen mukavuuskonseptimme kanssa. Olemme erikoistunut itä-aasialainen ruokakauppa ja pikaruokakulma, perustettu vuonna 2008, tuoden aitoja japanilaisia, korealaisia ja muita aasialaisia makuja Suomeen. Halusimme tuoda Tampereelle japanilaisen konbinin kätevyyden, monipuolisuuden ja hauskuuden, jotta asiakkaat löytäisivät saman katon alta sekä arjen perustuotteet että ainutlaatuiset herkut.